Tässä on kolmekin kiveä. Joo, aika monta näitä on tässä. Ja nämä tässä ovat tuossakin kivessä nyt kiinnittää huomiota kyllä tuommoinen profiili, että kyllä siinä voi kontion pään hahmottaa. Ja tuo toisessakin on sitten ikään kuin se hahmottuu. Ja nyt sitten tuolla päällä on sitten tuommoinen merkillinen nystyrä, semmoinen ikään kuin oma pöytä tuolla päällä. Mitäs Aimo sanot tästä kivestä? No ainakin tuo kivilaji näyttää olevan tällainen täällä päin suht yleinen kiilekneissi. Siinä näkyy tuota monessa paikassa tuo miuskeinen rakenne ja myöskin tuo kivien lohkeilu kertoo sen, että tämmöisten liuskepintojen suunnassa on aika hyvin tämä kivi lohjennut muutamaksi kappaleeksi. Nämä on tietysti pudonneet siitä jäästä. Nämä ovat jäätikkö on jättänyt tähän, että kun jäätikkö suli, niin nämä jäävät näille sijoille. Tällä on tietysti vähän sitä korkeudesta riippuen voinut olla sekin, että niin osa näistä kivistä on voinut tulla jää tuolta noiden vuorten mukana, mutta täällä kuitenkin niin tämä korkein ranta on tuossa 140 metrin paikkeilla, niin täällä on esimerkiksi nämä 190 metrin mäet, niin nämä olleet jo kuivaa maata heti kun jäätikö suli. Niin kuin Arhinmäki. Siellä oli jossakin ainakin miehen mentävä reikä. Kyllä löytyy tuo. Aika pitkä vielä se onkalo siinä. Ja tässä nyt on kyllä hyvinkin, saattaa olla vain 5 metriäkin mittaa tuossa. Siinä on vaan tullut tuohon alas tuota tavaraa. Joo, siellä on ihan komea onkalokiven alla. Siinä on tuo veroten myöhäinen varmaan tuo joka tuo on tukkinut tuolla. Tässä on todennäköisesti käynyt niin ikään, että tuosta on tuosta isosta järkäleestä niin kaatanut tämä kattona oleva toinen suuri järkäle tähän. Ja sitten siellä alla on lähinnä tapahtunut pienempää hajoamista. Tää on muuten 5.20 varmaan, jos otetaan tuonne ihan tuonne perälle. 7.20. 2.20 leveä. 2.20. Ja metri 10 korkea. Metri 10.